No niin, hyvät kuulijat. Tervetuloa Admicomin sijoittajapäivän esitykseen. Tarkoitus käydä tänään lävitse vähän suomen kielellä meidän päivitettyä strategiaa ja sitä, miltä tulevaisuus Admicomin osalta näyttää. Ja ehkä niille, joille Admicom ei ole vielä aikaisemmin tuttu, niin toivottavasti tämän jälkeen olette tutumpia yhtiön kanssa. Mehän linjattiin meidän uutta strategiaa tässä alkuvuodesta ja siinä me määrittelemme visioksemme olla ensimmäinen kumppani Euroopan rakennusalan ohjelmistoekosysteemissä, eli tämmöinen ykkösvaihtoehto kumppaniksi tuolla alueella. Ja siinä tietysti linjattiin sitä kansainvälistymistä ja ennen kaikkea sitä rakennusalan ekosysteemiin keskittymistä. Ja nämä on niitä kantavia teemoja, joista aion tänään myöskin tässä puhua. Mukava, kun olette mukana. Käydään ensin läpi hiukan Admicomia pähkinänkuoressa ja meidän talouslukuja, ja sen jälkeen sitten kerrotaan tämän strategian päivitetystä strategiasta ja miten siirrytään tästä ERP-ajattelusta, toiminnanohjausajattelusta tänne Construction Technologyin eli Contechiin. Ja sitten lopulta hiukan meidän kasvuajureista, eli mitkä ne meidän ratkaisut on, mitä meidän ihmiset tekee ja millä markkinoilla toimitaan. Admicom on SaaS-yhtiö, eli tarkoittaa sitä, eli olemme ohjelmistoyhtiö, jolla on jatkuvia liikevaihtovirtoja, ja nyt sitten strategiapäivityksen myötä meillä on vielä entisestään kirkastettu toimialafokus, eli keskitymme rakennusalan teknologiaan. Ja siellä puolellahan me olemme alun perin olleetkin. Yhtiö perustettiin vuonna 2004 Jyväskylässä, ja silloin nimenomaan talotekniikan eli LVS-toimijoiden toiminnanohjaustarpeiden ratkaisemiseen ja ensimmäisenä pilvipohjaisina ratkaisuina tähän tarpeeseen. Listauduttiin vuonna 2018 Nasdaqin, First Noteen ja sen jälkeen ollaan toimittu sitten pörssiyhtiönä. 90% liikevaihdosta on jatkuvaa palveluliikevaihtoa, ohjelmisto- ja tilitoimistopalveluita. Ja nyt sitten tänä vuonna tehtyjen yritysostojen myötä niin meidän kokonaisasiakaskunta kasvoi jo 3000 asiakkaaseen ja noin yli 30 000 käyttäjää. Ja tämä meidän tuoteportfolio pitää tällä hetkellä sisällään pari erilaista pilvipohjaista toiminnanohjausjärjestelmää ja sitten projektinhallinnan ohjelmistoja kustannuslaskentaan, aikataulutukseen ja näin päin pois. Tokomanin softat ja sitten Kotor Prossa tällainen dokumentointisovellukset. Ja tosiaan mun nimi on Petri Kairinen, olen Admicomin toimitusjohtaja vuoden 2022 kesäkuusta lähtien, eli alle vuoden vielä talossa. Ja innolla ollaan tehty sitten päivitettyä strategiaa muun tiimin ja hallituksen kanssa. Admicomillahan mahtava vankka perusta, niin kuin rakennusalan yhtiölle kuuluukin olla, perustaan huolella tehty, ja tässä on useita erilaisia kasvuvaiheita historian varrella. Ehkä nyt kaksi viimeisintä kasvuvaihetta kertoo siitä, eli pörssilistautumisen jälkeen hän oli tämmöinen vahva vertikaalisen ja horisontaalisen kasvun kausi, jolloin haettiin uusia toimialoja Suomesta, eli sen talotekniikan lisäksi lainoitti rakennusalueelle ja teollisen ERPin alueelle myöskin. Ja kasvu jatkui voimakkaana ja tehtiin myös äärimmäisen hyvää kannattavuutta. Sitten korona-aika toi pienen disruption myyntiin ja samalla myöskin sitten päätettiin lähteä hakemaan yrityskauppavetoista kasvua, tukemaan sitä orgaanista kasvua. Ja tämän seurauksena vuonna 2020 hankittiin Tokomanin ohjelmistot tähän yritysperheeseen. Ja sitten Hillava tuli vuonna 2021 lopussa mukaan toinen ERP-sovellus ja sitten Kotopro-dokumentointi ja Planman aikataulutusohjelmistot sitten vuonna 2022. Eli tässä on nyt muuttunut tämä yrityksen skouppi hyvin voimakkaasti viimeisten vuosien aikana ja tavallaan nyt ollaankin rakentamassa sitä uutta kasvumatkaa hiukan erinäköisellä tuoteportfoliolla kuin mikä se alkuperäinen Adminet-toiminnanohjauksen ympärille rakentunut portfolio oli. Hyppäsin yhden kalvon ylitse, niin hypätään tähän taloudelliseen tilanteeseen. Eli mehän ollaan kasvettu viime vuosina tosiaan keskimäärin 27% vuosivauhtia. Ja kannattavuus on ollut päälle 40% EBITDA-luokissa, eli hyvää operatiivista kannattavuutta on tehty koko aika. SaaS-yhtiöitähän tyypillisesti mitataan tällaisella rule of 40, eli yhdistetty kasvuprosentti ja kannattavuusprosentti, ja siellä on oltu huippulukemissa, eli yli 70% nyt viime vuonna esimerkiksi. Ja selkeästi vertailujoukkoa nopeampaa kasvua ja parempaa kannattavuutta. Ja tämä vahva taloudellinen tilannehan antaa meille tietysti äärimmäisen hyvän lähtökohdan miettiä, että miltä se meidän tulevaisuus näyttää. Mikä on se meidän seuraava kasvumatka, mihin me ollaan menossa, miten tämä kasvua jatketaan,
mitä tullaan tekemään. Ja tätä työtä me tehtiin nyt viime syksynä ja määriteltiin sitä tulevaisuuden kasvumatkaa. Tässä vielä sitten toinen näkymä siihen, mistä ne meidän liikevaihdot tällä hetkellä tulee. Eli 90% on recurring revenue, eli jatkuvaa liikevaihtoa. Ja sitten tuolla näkyy noiden eri ohjelmistojen kesken tuleva liikevaihto-osuus. Ja siitä voi huomata, että valtaosa liikevaihdosta viime vuonna 75% tuli vielä tuolta Adminet toiminnanohjaus liiketoiminnasta, mutta sitten näiden muiden osuus on kuitenkin tuossa kasvussa ja selkeästi me nähdäänkin jatkossa, että emme ole pelkästään yhden sovelluksen ympärillä, vaan meillä on muita alueita myöskin, mitkä tuo meille liikevaihtovirtaa ja kannattavuutta. No, nyt tosiaan meidän strategiassa ollaan linjattu niin, että palaamme vähän juurillemme ja olemme päättäneet eriyttää tämän teollisuusliiketoiminta-alueen, jonka liikevaihto oli noin 5% meidän liikevaihdosta viime vuonna, eli ei mistään kovin merkittävästä puhuta, tai alle 5% meidän liikevaihdosta, ja me päätetään keskittyä rakentamisen ekosysteemiin, building ekosysteemiin. Ja miksi me valittiin tämä, oli se kalvolla näkyvä kuva, jossa huomataan, että digitaalisuusaste rakentamisen ekosysteemissä on merkittävästi matalampi kuin monella muulla toimialalla. Eli valtaosa toimialoista on kehittynyt ja hyödyntänyt digitaalisia ratkaisuja eteenpäin mennäkseen, mutta rakentamisen alueella tämä adoptio on ollut todella hidasta. Ja esimerkiksi ihan toiminnanohjausalueella meillä on edelleen tosi paljon asiakkaita, jotka käyttävät kynää ja paperia ja hyvin manuaalisia ratkaisuja. Mutta sitten samaan aikaan tuolla alueella on kuitenkin valtavia tuottavuushyötyjä, mitä täytyy saavuttaa. Osaavasta työvoimasta on pulaa ja samalla regulaatio lisääntyy. Eli on aivan päivänselvää, että tällä alueella täytyy tapahtua voimakasta digitalisaatiota tulevaisuudessa. Ja tämä on se syy, miksi me nähdään, että Admicomilla nyt meidän nykypositiossa, missä meillä on 3000 rakentamisen asiakasta jo meidän portfoliossa, niin meillä on huikea mahdollisuus rakentaa laajempaa kokonaisuutta näiden asiakkaiden ympärille. Ja sitten samalla löytää sellainen keihäänkärki, mikä mahdollistaa kansainvälistymisen tulevaisuudessa. Ja tässä nyt näkyy oikeastaan kuvassa se meidän vaiheistettu strateginen ajattelu. Eli tällä hetkellähän me olemme montaa sektoria palveleva toiminnanohjaus-ohjelmistotalo Suomessa käytännössä, eli tuolla vasemmalla näkyvä harmaa alue. Mutta tällainen monella sektorilla toimiminen on tietysti kansainvälistymisen kannalta aika vaikeaa. Ei ole sellaista selkeää keihäänkärkeä, millä lähtee kansainvälistymään. Ja tästä syystä ollaan nyt siirtymässä uuden strategiapäivityksen myötä tähän construction technologyin. Eli miten rakennetaan sellainen ohjelmistokokonaisuus rakennusalalle, joka tuo selkeää tuottavuus, lisäarvoa ja hyötyä näille asiakkaille ja toisaalta linkittyy oikealla tavalla sitten asiakkaiden muihin kumppaneihin. Taataan tällainen datan siirtyminen paikasta A paikkaan B ehjänä koskemattomana ja sitten se data-analyysi siihen päälle. Ja jos ja kun me tässä onnistumme, niin sehän antaa meille ihan erilaisen mahdollisuuden lähteä rakentamaan myös tämä samaa sitten kansainvälisesti. Ja sielläkin varmasti meidän pääfokus tulee olemaan nämä pienet ja keskisuuret rakennusalueen yrittäjät, joita me olemme palvelleet tähänkin mennessä. Eli toi on se matka, mihin me olemme menossa. Ja me ollaan määritelty tämä strategia 2 vaiheeseen niin, että ensimmäisessä vaiheessa Focus for Growth, keskittyminen kasvun saamiseksi, me vahvistetaan tämä meidän alustaa, tämä meidän platformia, missä me nyt ollaan. Me vahvistetaan näiden eri tuotteiden välistä ristiinmyyntiä nykyisille asiakkaille, rakennetaan teknisiä integraatioita ja myöskin lisätään panostuksia meidän tuotekehityssatsauksiin, jotta se meidän platformi muuttuu oikeasti voittavaksi platformiksi ja ohittaa selkeästi kilpailijat kaikilla osa-alueilla. Samalla me tehdään kulttuurallista integraatiota ja parannetaan meidän johtamisjärjestelmää, jotta se tukee kansainvälistymistä sitten myöhemmin. Sitten vuonna 2024-2025 tienoilla ollaan meidän nähdäksemme valmiita aloittamaan tämmöinen kiihtyvän kasvun vaihe, missä me sitten lähdemme myös kansainvälistymistä hyödyntämään hakemaan voimakkaampaa orgaanista kasvua. Ja siellä sitten hyödynnetään sitä perustaa, mikä on tässä nyt vuoden 2 aikana rakennettu. Eli se konseptuaalinen osaaminen rakentamisen alueelta, prosessit, jotka palvelee nimenomaan tätä asiakaskuntaa, asiakaskokemus, joka on suunnattu nimenomaan näille rakentamisalueen asiakkaille, antaa meille sitten sen kilpailuedun, mitä me tarvitaan sekä voittaaksemme ja pysyäksemme markkinajohtajana Suomessa, mutta sitten myös vallataksemme ulkomaalaisia markkinoita. Me ollaan määritelty tässä strategiatyössä meille tällainen pohjan tähti, eli sellainen kohde, mikä määrittää meille sen suunnan, mihin me olemme menossa,
ja mikä tietyllä tavalla on tällainen moonshot-maali, eli maali, joka on vielä sen verran kaukana ja sen verran haastava, että ehkä me ei vielä ihan tiedä, mihin kaikkeen tulemme sinne pääsemään, mutta se antaa meille suuntaa meille strategiatyölle. Ja numeraalisesti se moonshot-maali on 100 miljoonan ARR, eli vuosittainen toistuva liikevaihto, oli 100 miljoonan euron tasoa silloin 2030, mutta sitten ehkä tärkeämpää kuin se luku on se, että mitä me pystymme yhtiönä silloin tekemään. Ja se pääkantava ajatus lähtee siitä, että me ollaan rakentamisen tuottavuuden yhtiö. Me parannamme meidän asiakkaiden tuottavuutta. Ja me ollaan määritelty siinä tavoitteeksi, eli 4 lisää, 25% lisää tuottavuutta meidän asiakkaille suhteessa niihin kilpailijoihin, jotka sitten eivät käytä meidän ratkaisujamme. Miten me tämä tehdään? Niin me tehdään se sillä, että meidän tuoteplatformi hyödyntää voimakkaasti tekoälyä ja koneoppimista, eli se datamassa, mitä meillä siellä jo nyt on, niin me pystytään siitä tuottamaan asiakkaalle sellaista tietämystä, sellaista viisautta, mikä aidosti lisää sitä heidän tuottavuuttaan. Samaan aikaan me tarjotaan sellainen voittava asiakaskokemus, joka syntyy siitä softasta, sitä tekoälystä, mutta sitten myöskin sen taustalla olevista lisäarvoa tuottavista palveluista, jotka on suunnattu nimenomaan niille rakennusalan asiakkaille. Ja tuottaaksemme tämän kaiken, niin meidän täytyy tietysti olla hyvä työpaikka, paras työpaikka meidän ihmisille ja kehittää ja kasvattaa meidän omia ihmisiä uusiin rooleihin yhtiön sisällä ja kehittää heidän osaamistaan. Ja sitten 5. alueena on se meidän kansainvälistymisstrategia, eli olemme sanoneet, että haluamme määrätietoisesti suunnata myös Suomen ulkopuolelle, ja 2023 uskotaan, että olemme Euroopan alueella useilla markkinoilla läsnä. Se, miten me tulemme olemaan läsnä, sitä emme ole vielä määritelleet, emmekä edes vielä tiedä. Se työ on tämän vuoden aikana käynnissä. Miten tämä luvuiksi sitten kääntyy, niin se kääntyy siten, että nyt tässä 23-24 fokusvaiheessa me nähdään, että meidän liikevaihdon kasvu on hitaampaa kuin sitten tuolla myöhemmässä vaiheessa, eli nyt on taantuma jossain määrin häiritsee varmasti rakennusalan kasvua, ja samalla meidän täytyy tehdä tiettyjä investointeja, jotta me olemme varmasti kilpailukykyisiä tulevaisuudessa. Mutta sitten tuolla kiihtyvän kasvun vaiheessa me uskomme pääsemämme yli 15% orgaanisen kasvuvauhtiin ja pitävämme tuon EBITDA-marginaalin yli 40% luokassa. Samaan aikaan me tullaan tekemään yritysostoja, jotka sitten tukee joko meidän niin kuin teknologiaportfoliota tai tuo meille uusia asiakaskuntia, erityisesti sitten kansainvälistymistä tukemaan. No, meidän tuote- ja ratkaisupaketti näyttää tänä päivänä tältä. Meillä on erillisiä tuoteratkaisuja, jotka on jo integroitu toisiinsa jollain tasolla, mutta selkeästi meillä on vielä potentiaalia ristiinmyynnissä. Meillä on yli 3000 asiakasorganisaatiota ja siinä tosiaan pelkästään viime vuoden aikana oli 50% kasvua, mutta meillä on noin 400 organisaatiota vasta, jotka käyttää 2 tai useampaa meidän ratkaisua. Eli nyt me pyrimme nimenomaan panostamaan siihen asiakaskokemukseen meidän nykyasiakkaille ja tuomaan heille näitä meidän muita ratkaisuja, jotka samaan aikaan integroituu toisiinsa yhä paremmin ja tuottaa sen saumattoman datavirran ja tiedon ja sitä kautta tuottavuuden nousun meidän asiakkaille. Nämä ratkaisut, mitä meillä tällä hetkellä on, tarjoaa sinne asiakkaalle toiminnallisuutta, eli kaiken, mitä tarvitaan siellä back-office-puolella, mutta enenevissä määrin myöskin suoraan sinne työmaalle, sinne rakentamisen työmaalle, välineitä, nostaa tuottavuutta, parantaa laadukkuutta ja toisaalta vastata erinäköisiin raportointivaatimuksiin, joita rakentamisen yritykset kohtaa. No, meillä on oikeastaan viisi, kun puhutaan kasvustrategiasta, niin meillä on oikeastaan 5 aluetta, jotka määrää sen meidän suunnan, missä meidän täytyy onnistua, jotta me saamme tämän kasvustrategian onnistumaan. Meidän täytyy pystyä rakentamaan se yhtenäinen ratkaisuplatformi, eli miten tämä rakentamisen ekosysteemi tarvitsee, minkälaisia ratkaisuja siihen tarvitaan. Ja se mahdollistaa meille sitten ristiinmyynnin ja ylöspäin myynnin nykyasiakkaissa. Ja se antaa meille myöskin mahdollisuuden päihittää kilpailijat, eli tavallaan tarjota jotain sellaista ratkaisukokonaisuutta, jota kilpailijoilla ei ole tarjota. No, toinen asia on tietysti se, että meidän niin kuin myyntikoneen täytyy olla toiminnassa. Meillä täytyy olla sellainen myyntikone, joka pystyy tuottamaan tuloksia, viemään meidän ratkaisut sinne asiakkaille. Ja tällä alueella me tullaan laajentamaan meidän tämmöistä perinteisestä myyntitavasta, henkilökohtaisesta myyntityöstä, myös tällaisen product-led growth-ajatteluun, eli siihen, miten meidän tuotteissa on tällaisia freemium-malleja, trial-malleja, joissa asiakkaat voi ottaa niitä tuotteita käyttöön ilman myyntikosketusta ja sitten siirtyä pikkuhiljaa maksavaksi asiakkaaksi tai ostaa sitten tällaisia päivitettyjä
ominaisuuksia myöhemmin lisää. Eli näitä malleja tullaan laajentamaan. Ja sitten on tämä kansainvälinen go-to-market-suunnittelu, jota me tullaan tänä vuonna tekemään. Meillä on todella paljon hyviä mahdollisuuksia siitä, miten me voidaan lähteä kansainväliseen markkinoille ja mihin markkinoille, mutta meidän täytyy vielä rajata omia vaihtoehtoja ja löytää se fokus myös tuohon. Ja se on tämän vuoden agendalla tehdä se suunnittelu kuntoon. Tulemme myös jatkamaan yritysostoja ja siellä varmasti on 2 päämäärää. Eli toinen on se, että päästään uusille markkinoille tai saadaan uusia asiakkaita tai sitten ostetaan teknologiaa, joka sopii tähän meidän tuoteportfolioon ja tukee sen tuoteportfolion menestystä. Ja kaikki tietysti on alisteista sille, eli että meillä on voittava asiakaskokemus. Meidän asiakkaiden täytyy olla innoissaan siitä, mihin me ollaan menossa. Meidän asiakkaiden täytyy olla tyytyväisiä meidän kanssa, jotta he uusii ne tilauksensa koko ajan. Ja se johtaa tietysti siihen, että meidän journey eli asiakaspoistuma pienenee. Tässä oikeastaan tiivistyy se, miten me nähdään tulevaisuus ja mikä antaa meidän omalle henkilöstölle voimaa tämän matkan tekemiseen. Eli me määriteltiin meidän olemassaolon tarkoitukseksi se, että me rakennamme kestävää tulevaisuutta yhdessä. Tarkoittaa sitä, että me uskomme siihen, että jos meidän asiakkaat on tuottavia ja me rakennetaan sitä tuottavuutta meidän asiakkaille, niin nämä asiakkaat kykenevät investoimaan rakentamisen laatuun ja se rakentamisen laatu tuottaa kestävää rakentamista. Ja se on tietysti myöskin ympäristölle ja yhteiskunnalle hyväksi. Ja toisaalta, jos tehdään kestävää rakentamista, niin uskomme, että se tuottaa myös tuottavampia asiakkaita. Eli tämä on meille semmoinen niin kuin kultainen kehä, mitä haluamme noudattaa. Ja sitä kautta, kun tätä kehää pystytään toteuttamaan, niin uskotaan, että ollaan tässä eurooppalaisessa rakentamisen softa-ekosysteemissä erittäin houkutteleva kumppani ja toimittaja myöskin. Tähän tiivistäisin oikeastaan meidän sijoittajatarinan, eli Admicomilla on hurjan hieno perusta, minkä päälle nyt rakennetaan seuraavaa kasvumatkaa ja kasvupotentiaalia. Ja tämä kasvumatka on päätetty rakentaa nimenomaan tämän Contechin, eli Construction Technologyn kasvupotentiaalin päälle. Eli siellä nähdään, että on hurja digitalisointitarve ja siellä on erinäköisiä startuppeja rakentaa jo omia pisteratkaisujaan. Mutta Admicomilla on ihan erikoislaatuinen mahdollisuus kasata näistä pisteratkaisuista sellainen kokonaisuus, joka auttaa asiakkaita saamaan kokonaisuuden kerralla hanskaan. Ja meillä on jo erinomainen pohja. Me ollaan SaaS-laskutusmallissa, meillä on jatkuvaa liikevaihtoa, joka on hyvin turvattua, hyvin kestävää. Ja se on tuottanut tietysti meille hyvin vahvat talousluvut ja nyt vahvan hallintomallin myöskin, joka tukee sitten yhtiön pitkäaikaista kehitystä. Ja tällä me uskotaan pääsevämme sinne 100 miljoonaan ARR:ään vuoteen 2030 mennessä. Matka on mielenkiintoinen ja se matka on nyt alkanut. Kiitoksia paljon kaikille kuulijoille.